Mitä tänään syötäisiin? Ked geree? 4 ingredienssi. Kirja, lohi, joo, kukkus, chili. Asia on huho. Ja nyt ne kalla pois. Banaani, shallotten, kaneli, tanko. Ei tango, utan tanko. Tilda, basmati, riisi. Hyvä aroma. Ja kastike, se on tchuh, maustet. Kansi, ei, men nyt, se on niksipirka. Ja chup, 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 pois. Ah, ja anna hautua. Ohoho, lohit. Nyt on valmis. Katso resepti kroka.fi.